tänne sukan sivustolle, jos tarkoittaa sellaiset satulalaukut. Ja satulalaukkujen myötä siihen saa enemmän kiekkoja matkaan, vaikka putterit on helppo pitää siellä satulalaukun sivussa. Ja toiselle puolen siinä satulalaukussa sukan alkuperäisessä on itse asiassa tuommoinen kylmälaukku, johon saa sitten eväät ja vaikka lisää sitä kylmää juomista mukaan. Tässäpä tämä tällä erää pikainen Tsuka-esittely. Ja jos tulee jotakin kysymyksiä, niin laittakaa vaikka sinne siihen kommenttiosioon niitä, niin vastailen sitten sinne. Ei muuta kuin toivotan teille kaikille hyviä heittoja ja seuraavaan kertaan. Kiitos.